Moikka! Tervehdys täältä puolipilviseltä Pirkanmaalta. Mun nimi on Kristiina ja oot tullut kattoo mun puutarha-aiheesta YouTube-videoa. Siellä se meidän kasvihuone kököttää pystyssä. Se on nyt valmis ja kasvit on muuttanut sinne sisään, niin enää kattoo mitä siellä on tällä hetkellä. Täältä puskien välistä nyt täällä. By the way, parviaisia on jo. Että hyvältä. Sori nyt vähän tää kuva kyllä tärrää, mutta ei anneta tässä nyt kauheasti häiritä. Huomenta kasvit. Itse asiassa mä kävin täällä jo kyllä tänä aamuna, että mä oon sanonut heille huomenta. Mutta siinä on tomaatteja. Kun mä toin nämä kasvit tänne, niin ne kyllä niin kuin parin päivän päästä, niin nämä hurahti kaikki tosi paljon pituutta lisää, että ilmeisimminkin täällä on heille oikein hyvät olosuhteet. Tuossa on paprikat. Ne kasvanut noin paljon, niihin on tullut, siis niissä olikin jo tosi tommoset niinku tukevat varret, mutta ne on mun mielestä tukevoitunut nyt vielä entisestään. Ja nämä kurkut oli tänne tuodessa vähän aneemisia, mutta kyllä nekin on saanut nyt vauhtia kasvuun selkeästikin. Ja tää oli semmonen onneton riuku. No tuolta alhaalta nyt vähän näkee tuolta vartta, miten ohutta se on ollut. Mut sit taas tässä niin varren paksuus on jo kasvanut ja lehden kokokin on ihan kiitettävä, että ja näkyy tossa vähän sit jo kurkun alkuakin ja tuolla kukkii kanssa. Tässä oli vähän lisää näitä paprikoita. Ja tässä on tomaatit ja sitten tuolla takana on basilika, kumppanuuskasvi. Hieno sana, opin senkin tuolla YouTuben maailmassa katsellessa muita videoita. Ja nämä kaksi ampelissa ollut tai olevaa tomaattia, niin nämä on noita ruukkutomaatteja, eli niistä ei tarvii mitään varkaita karsiakaan. Tämmöiset asustelee täällä. Sen verran tästä kasvihuoneesta vielä, että tää on oikeasti tosi kevytrakenteinen, mutta kun selaat tuolla nettimaailmassa ja katot näitä vaan sillain kuvan perusteella, niin ei voi kyllä yhtään tietää, että mitä sit niinku saa, kun mäkin vaan katoin, että joo, tossa kasvihuone ja joo, edullinen on ja sit vaan sen hinnan perusteella tilasin, kun ei kerran ole mitään kokemusta näistä kasviasioista muutenkaan, saati sitten tämmöisistä rakennelmista, niin sen verran suosittelen, jos harkitset kasvihuoneen hankkimista, niin kannattaa kyllä vähän panostaa siihen, että tutkii sitten, ja jos pääsee ihan oikeasti paikan päälle katsomaan, että minkä näköisiä rakennelmia ne on, niin kantsii ehkä panostaa siihen, että vilkaisee sitten oikeasti miltä ne näyttää niin kuin livenä. Tyytyväinen toki on tähän. Tää on ihan sopivan kokoinen. Ja katsotaan nyt siis niin kuin oppis puhumaankin vielä. Niin katsotaan nyt tämän kesän jälkeen, että millaisia kokemuksia tämä antaa ja tehdään sitten suunnitelmia ja muutoksia sitten ensi kesälle. Viime kesältä jäi kokoomatta yksi lavakaulus ja se on nyt koottu. Siellä on multaa ja sinne on muuttanut asumaan 2 kesäkurpitsaa. Mulla on aivan ihanat naapurit. Mä sain naapurilta 2 taimea ja en ole ennen itse kasvattanut kesäkurpitsoita. No en ole kyllä kasvattanut mitään muutakaan, mutta nämä on nyt tässä näin
Ja toivon, että ne siinä hyvin viihtyy ja kasvaa. Naapurilla on monen vuoden kokemus. Hän kasvattaa aina kesäisin kesäkurpitsoja. Ja nyt hän antoi mulle 2 kappaletta, niin olen oikeasti otettu, että sain nyt sitten tämmöiset tänne kasvamaan. Kiitoksia naapuri. Ja sitten mä sain myöskin samaiselta naapurilta 2 tuommoista auringonkukan taimea. Ne on tommosia matalakasvuisia. Siinä on ensimmäinen ja tässä on toinen ja laitoin ne nyt tähän mun kukkapenkkiin. Täällä on satanut parina päivänä tosi paljon ja nyt on noille istutushommille hyvät olosuhteet, niin mä toivon, että he siihen hyvin juurtuu ja kasvaa siinä sitten sellaisiksi keltaisiksi auringonkukiksi. Ja muuten tämä kukkapenkki kokonaisuudessaan näyttää nyt niin kuin tosi rehevältä. Tuli vaan mieleen, että olisinko ehkä laittanut vähän liikaa noita, kun 2 pussia tällaisen noita sekalaisia siemeniä tuohon, että aika tiivis kokonaisuus näyttää olevan, mutta no, oppi eikä kaikki, sen näkee sitten. Mutta mun mielestä tämä etureuna tässä on tosi kiva, kun siinä on vähän erilaista ja isompaa ja silleen. Tajusin tuossa nyt kun näiden kukkien värejä on pohtinut, että onko mulla joku tämmönen alitajuinen viehtymys keltaisiin kukkiin, koska noi päivänliljat on keltaisia, nämä auringonkukat on keltaisia ja sitten ne tuon ikkunan alla olevat ja sitten samaten tässä pionin vieressä kasvavat, niin tämä on ilmeisesti tarha-alpi, jos nyt oikein on ymmärtänyt, niin nämäkin on keltaisia. Keltainen on tosi kaunis väri ja sitten noi pörriäiset varmaan sen keltaisen väri jotenkin hyvin sitten tunnistaa. Mutta katsokaapa pionin kukkia. Ei siis kukkia vielä, vaan nuppuja. On paljon. Siis tosi paljon on pionissa nuppuja. Ja varmaan kohta rupeaa auki. Nyt ei ihan juhannukseksi kyllä vielä ehdi, ellei nyt sitten ole oikein lämmintä. Näitä on paljon. Tää on tosi kiva. Ja nämä perunan varret on kyllä tosi uskomattomia. Nämä on siis aivan valtavan isoja. Nämä on jo kertaalleen mullittanut. Ja tässä mulla on projektityön alla, tosta justiinsa nappasin ensimmäisen ämpärin, niin nämä kolme vielä tarvitsisi laittaa niille lisää multaa. Mutta varret niin kuin näkyy tuossa, niin nämä on kyllä tosi pitkiä kanssa, hyvin kasvaa. Tässä on aurinkoinen lämmin, aika suojassa paikka tässä talon ja terassin reunalla, niin he viihtyy siitä kanssa oikein hyvin. Tässä oli mun tämänkertainen video. Kiitos kun katsoit. Anna peukku jos tykkäsit. Ja voit tämän kanavankin ottaa seurantaan. Mukavaa juhannuksen aikaa toivottelen sulle. Nähdään ensi kerralla. Moikka!